Ho sparato di Alan. Kävelet sinne piilon tasalle ja jäät seisomaan, pidä tihnasta kiinni. Heti vuoro sitten tykkään. Okei, se on vaihtoehtona 5 metrin liina. Thank you.
kerehtoa saada sitä hapettuneet sinne. Siinä irrotit ja henkilöruuna on loppuun ja jos ei auta, niin tuota irti! Suolista tää alue, että on joku näkemys. Tää oli varaa. Kunnia paikalla. Ei ole mukaan. Ei ole mukaan. Ei ole mukaan.